Heippa! Heippa! Meillä Evidensiassa pyritään siihen, että kukin meidän työntekijöistä löytää oman urapolkunsa. Ja esimerkiksi meillä hoitajilla niin lähdetään ihan mahdollisesti teknisestä avustajasta ja sitten opiskellaan klinikkaeläinhoitajaksi, valmistutaan erikoisammattitutkintoon ja siinä välissä on paljon täydennyskoulutusta, jota meidän porukka on yhdessä taitotalon kanssa räätälöinyt. Eli kaikille löytyy oma polku ja oma kiinnostus, mitä kohti mennään. Käytte siihen niin. Jos on kiinnostunut asiakaspalvelusta, niin meillä on myös asiakaspalvelijoille oma urapolkunsa. Ja se antaa kaikille mahdollisuuden kehittyä nimenomaan siinä työssä, mitä päivittäin tehdään. Tällä hetkellä eläinlääkintäalalla meillä on työvoimapula ja tarvetta osaajille on. Ala tarvitsee tällä hetkellä koulutettuja eläinten hoitajia sekä myöskin tietysti eläinlääkäreitä. Myös asiakaspalvelijat ovat tärkeä osa meidän päivittäistä arkea ja tiimiä ja heille myös on kova kysyntä tällä hetkellä. Joo. Moi Laura, olisiko sinulla hetki aikaa? Joo. Mitäs mielessä? Siitä opinnäytetyöstä, niin tupinnäksi katsoa yhdessä potilaasta yksi juttu niin tuonne alas. Mä mietin, että voisi siitä tehdä sen keissin. Niin, saisi siitä sen kirjallisuusliitteen. Joo, mennään. Joo. Oottakaa täällä. Eläinalalle hakeudutaan usein siitä syystä, että ollaan kiinnostuneita eläimistä, halutaan työskennellä eläinten kanssa ja se on todella tärkeä taito ja halu olla ihmisellä, kun meidän alalle tulee. On myös tärkeää muistaa, että pääsääntöisesti työskentelemme todella paljon myös ihmisten kanssa ja heidän vuokseen ja heidän lemmikkeen vuoksi, joten on tärkeää rakastaa sekä eläimiä että ihmisiä. Klinikkaeläinhoitajan työssä musta parasta on just tämä työn monipuolisuus. Ei koskaan tiedä, kun työvuoro alkaa, minkälainen päivä sieltä on tulossa. Asiakkaat ja sitten totta kai meidän työkaverit aina se, joka tekee tästä työstä tosi ihanan ja mieluisen. Niin katsotaan jatkoa vähän sen perusteella sitten. Ja tosiaan kynnet leikattiin äsken ja nyt ne on taas lyhyemmät. Ja Eläinklinikkalauma on osa Evidensia ja eläinlääkäripalvelut yritystä. Meidän yhteistyö Taitotalon kanssa on lähtenyt liikkeelle jo parikymmentä vuotta sitten, kun aloitimme yhdessä suunnittelemaan eläintenhoitajapäiviä. Ja niiden myötä sitten yhteistyö on vaan syventynyt ja tällä hetkellä meidän yritys tekee yhteistyötä Taitotalon kanssa niin, että meillä on erilaisia ohjelmia meidän eri vaiheissa oleville henkilöstöryhmille. Me ollaan eläinlääkinnän alalla tehty useita eri ohjelmia. Me on tehty rekryluokka, joka on täysin meidän tarpeisiin räätälöity kokonaisuus niin, että saadaan uusia hoitajia alalle. Sen lisäksi meidän esihenkilöt ovat käyneet lähiesihenkilön ammattitutkinnon teidän kanssa ja täten me varmistetaan se, että se opetus on laadukasta meidän tarpeisiin räätälöityä. Ja myöskin se, että meidän henkilöstöä kuunnellaan siinä suunnitteluvaiheessa. Mulle henkilökohtaisesti on tärkeää työelämässä, että muut ihmiset pääsee loistamaan ja mä luon heille mahdollisuuksia onnistua heidän jokapäiväisessä työelämässään. Ja erittäin onnelliseksi tulen joka kerta siitä, kun näen innostuneita opiskelijoita, jotka pääsee sille alalle, minne he ovat kauan halunneet ja me mahdollistetaan heille se, että se arki on oikeasti mielekästä, helppoa ja myöskin se urapolku ja sen myötä koettu matka tulee todeksi. Tervetuloa meidän alalle! Yes! Hyvä!